Moro. Se on Sammanlahden Tere tässä. Moi. Ajattelin ottaa nopsaan kantaa vaan tuohon eiliseen hallituksen kyselytuntiin ja hallituksen ympäristö- ja ilmastopolitiikkaan. Eilen pääministeri Antti Rinne kertoi meille, kuinka hallitus tekee nyt hienoa ilmastotyötä, kun se tukee autojen biokaasukonversioita ja biokaasuinfran rakentamista. Ja toki on sillä joku vaikutus, mutta ne saatesanat, että nyt 5 000 Toyota tuolla maaseudulla saadaan ympäristöystävällisemmiksi, siinä meni ehkä silleen pikkusen metsään, että kun biokaasukonversio esimerkiksi Gasumin mukaan maksaa 2 000–4 000 euroa, ja sulla on ne 5 000 Toyota, esimerkiksi mulla on tässä Toyota, no se ei ole enää edes 5 000 arvoinen, se on 15 vuotta vanha, niin onko semmoisen minkäänlaista järkeä tehdä biokaasukonversiota tuommoisella hinnalla ihan vaan sen takia, että saisi ehkä vielä muutaman kuukauden tai muutaman vuoden ehkä ajaa vähäpäästöisemmin? No vastaus on ihan selkeä, että ei oo. Mun mielestä tää alleviivaa tää linjaus ja oikeastaan tää niinku esimerkkinä heitetty, hallituksen suuntaan heitetty oma kehu vähän sitä, että kuinka tehotonta ja yllätyksetöntä hallituksen ilmasto- ja ympäristöpolitiikka oikeastaan on. Tää on hyvin niinku merkityksetön, pieni, epäolennainen muutos siinä mielessä, että vaikka näitä biokaasuasioita tuettaisikin, niin parinkymmenen vuoden säteellä muutos on todennäköisesti muutaman prosenttiyksikön luokkaa liikenteen kokonaispäästöistä ja kokonaispolttoaineen kulutuksesta. Ei tällä ole mitään semmoista niin kuin sen isompaa merkitystä. Jos me halutaan tehdä hyvää ilmastopolitiikkaa, niin se täytyy tehdä systeemitasolla. Meidän täytyy puhua ydinvoimasta, ydinkaukolämmöstä, pienistä modulaarisista reaktoreista, semmoisista asioista, millä iso massa meidän fossiilisten polttoa ja yleisesti ottaen polttamista pystytään lopettamaan. Totta kai tieliikenteeseenkin tarvitaan muutoksia, mutta ei me voida vaatia kansalaisia tekemään taloudellisesti täysin päättömiä ratkaisuja. Jos otetaan ihan muutama esimerkkiluku vielä, niin suomalainen auto on keskimäärin noin 12 vuotta vanha ja maksaa noin 3 600 €. Ei semmoisiin tehdä mitään tonnien maksavia biokaasukonversioita, kun ne rahat menee korjaamolle joka tapauksessa. Jos hallitus haluaa pienentää liikenteen päästöjä, niin laskekaa autoverotusta, laskekaa ajoneuvoverotusta, antakaa ihmisille mahdollisuus ostaa niitä pienipäästöisempiä autoja ja uudempia, turvallisempia autoja. Ei näillä biokaasukonversioilla tuon taivallista merkitystä oikeasti. Enkä mä nyt halua silleen siis osoitella, että on paha hallitus, huono hallitus, vaan mä haluan sanoa vaan neuvona, että toivottavasti teistä löytyy rohkeutta tehdä niitä oikeita, vaikuttavia, isoja systeemitason muutoksia meidän ympäristö- ja energiapolitiikkaan. Sanotaan, että niitä alhaalla roikkuvia hedelmiä on paljon enemmänkin kuin biokaasujutut. Mut anywho, me palaamme asiaan tässä jossain vaiheessa. Tsemppiä hallitukselle työskentelyyn ja vielä enemmän tsemppiä tietenkin oppositiolle omaan räksyttämiseen. Ei muuta kuin palataan asiaan, se on moro.